punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita mihin? Nyt! Lulu, ei! Ensimmäinen yritys epäonnistui. Olemme ylösalaisin! Minä en ole. Emme mokaa. Nyt! Mutta, missä se on? En löydä keltaista nappia. Toinen yritys epäonnistui. Voin pahoin. Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita nyt! Lulu, ei! Olemme ylösalaisin! Minä en ole. Emme mokaa. Nyt! Mutta, missä se on? En löydä keltaista nappia. Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita mihin? Nyt! Lulu, ei! Ensimmäinen yritys epäonnistui. Olemme ylösalaisin. Minä en ole. Emme mokaa. Nyt! Mutta, missä se on? En löydä keltaista nappia. Toinen yritys epäonnistui. Voin pahoin. Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita mihin? Nyt! Lulu, ei! Ensimmäinen yritys epäonnistui. Olemme ylösalaisin. Minä en ole. Emme mokaa. Nyt! Mutta, missä se on? En löydä keltaista nappia. Toinen yritys epäonnistui. Voin pahoin. Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita mihin? Nyt! Lulu, ei! Ensimmäinen yritys epäonnistui. Olemme ylösalaisin. Minä en ole. Emme mokaa. Nyt! Mutta, missä se on? En löydä keltaista nappia. Toinen yritys epäonnistui. Voin pahoin. Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita mihin? Nyt! Lulu, ei! Ensimmäinen yritys epäonnistui. Olemme ylösalaisin. Minä en ole. Emme mokaa. Nyt! Mutta, missä se on? En löydä keltaista nappia. Toinen yritys epäonnistui. Voin pahoin. Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita mihin? Nyt! Lulu, ei! Ensimmäinen yritys epäonnistui. Olemme ylösalaisin. Minä en ole. Emme mokaa. Nyt! Mutta, missä se
on? En löydä keltaista nappia. Toinen yritys epäonnistui. Voin pahoin. Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Vihreä, ei pane siis keltaista. Oletteko valmiita? Nyt! No ei! Ensimmäinen yritys epäonnistui. Voi kyllä saada sinne, minulle. Mene mukaan. Nyt! Mutta missä on? En löydä keltaista nappia. Toinen yritys epäonnistui. Voin pahoin. Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita mihin? No ei! Ensimmäinen yritys epäonnistui. Olemme ylösalaisin. Minä en ole. Menne mukaan. Nyt! Mutta missä se on? En löydä keltaista nappia. Toinen yritys epäonnistui. Voin! Voi ei, enää yksi yritys jäljellä. Punaista ja vihreää. Lady painaa sinistä ja keltaista. Oletteko valmiita? Valmiita mihin? Ensimmäinen yritys epäonnistui.